voit pyffeliä pompottaa persu. Tehdä voit melkein ihan mitä vaan. Eikä koskaan tarvi mennä nukkumaan. Meillä menee parsake. Säräs. Olen löysä kuin kokki. Lopeta tussu! Yritän vierottaa sinut noista retuista. Tästä lähtien syöt ainoastaan yhtä lajia ruokaympyrästä. Kebab-kastiketta. Työnnä monia petoksen. Anteeksi Ossi, mutta... Ja sankari tää ei tyydytä lainaan kiljan. Runkarit kun on, en voi pettuleipää jäytää. Hate! Sekin sillis, rentut, lanisit ja tis. Haisee paskalle. Saatanan hate! Voi kun täysi karkarsi keikka löytyis. On kuin pyhä ruokaa. En jaksa enää!